HJK-europeli taival on alkanut. Tänään vastassa pohjois-irlantilainen FC Larn. Matsi meidän taustalla on just päättymässä. Klubi johtaa 1-0. Lähdetään vähän selvittämään, että voiko klubilaisena olla tyytyväinen tähän tulokseen. Juhani tänään kameran takana ja meikäläinen haastattelee. Let's go! Samuel, 1-0 tänään. Klubi voitti, mutta mä kuulin tuossa aikaisemmin tässä seisoskellessani, että paskinta paskaa, mitä on vähän aikaa nähnyt. Voitko allekirjoittaa tämän? No en mä tiedä, haluanko mä allekirjoittaa ton, mutta siis oliko tässä oikeasti mitään uutta siihen, mitä ollaan tällä kaudella nähty. Että aika lailla samaa, mitä Lahteen vasta oli lauantai. Että. Ja hirveet flashbackit tuli siihen RFS-matchiin viime vuonna Ekakiakka kanssa, niin aika samannäköistä. Tänään kuultiin pikaisesti Koskela ulos huuto ja pystyt sä allekirjoittamaan sitten taas sen? No se on vähän vaikea, koska itse on sille Koskelan puolella. Ehkä niitä ainoita vielä tässä vaiheessa sille, että mut se on meriitit, hyvä, että joku on sen kellä niin, kun meriitit puhuu tavallaan puolestaan, että mitä 3 mestaruutta putkeen ja 2 lohkovaihetta putkeen, että on nyt niinku ei ihan hevin sitä heitetä pihalle. Niin. Et sanotaan nyt näin, että jos viikon päästä tulee dunkkuun Larnessa, niin sitten voidaan puhua tällaista, mutta ei tässä vaiheessa. Kyllä. Niin, voitto on kuitenkin aina voitto. Mitä sä luulet, niin kun tällaisella pelillä pystyykö niin kun hoitamaan Larnin myös vieraissa? Tästä vaan tulee niin hirveät flashbackit siihen viime vuoteen, niin. että niin kuin joo, voidaan mennä jatkoon tästä näin. Ja viime vuonnahan se tavallaan koko klubin vire kääntyi siitä, että mentiin RFS:ää vastaan jatkoon, niin pakkohan se on siihen uskoa, mutta ymmärrän ihan täysin, että todella pettyyttävä klubifanien joukossa, että eihän tää ole sellaista foodista, mitä haluaisi tavallaan himassa nähdä kaiken kunnioituksen Larneen vastaan, niin kyllä tässä olisi silleen parin maalin voittoa ainakin pitänyt ottaa. Niin, kyllä. Joo, ja olihan se niin kuin statsiakin puolesta aika heikkoa, hirveästi ei vetoa nähty ja muuta. Tänään oli aika paljon kokemusta kentällä, mitä sä näet sen? Oli taas pitkästä aikaa niin kuin pitkiä minuutteja Hetemailla ja Tanakallakin ja muuta, niin miltä se näytti sun mielestä? Oliko se jotain tuohon joukkueeseen lisää mahdollisesti? Joo. Mä veikkaan, että no, Perpa on ansainnut kaikki minuutit silleen, että se on niinku, se elää näistä peleistä ja klubi on parempi joukkue, kun Perpa on kentällä. Mutta en mä tiedä muuten kokemuksen perään. Raitala on tärkeä jätkä tälle joukkueelle, mutta kyllä. Se on vähän, en mä välttämättä näe, että sillä on nyt niin suurta merkitystä, että kyllähän klubi veti ton talven silleen vähän säästölinjalla, että olisi voinut tulla niinku jotain isompia nimiä sisään, mutta ei oikeastaan tullut yhtään isoa nimeä talven sisään, että kyllä jotain on tehty väärin talvella. Joo. No mitä nyt, siirtoikkuna on vielä auki, odotat sä, että klubi tulee jotain jollekin paikalle, ja jos toivotet tulee, niin mille paikalle mahdollisesti olisi toivetta? Kyllä klubi tarvii kymppipaikalle pelaa, niin kuin Koskela on puhunut sitä talvellakin. Kyllä se pitää antaa hänelle. Klubi tarvii puolustukseen vahvistusta. Siellä on todella loukkaantumisherkkiä äijä. Esimerkiksi Toivi oli tänään penkillä, mutta hän on ottanut 2 punaista tällä kaudella, nyt ei päässyt kentälle. Että miksikö hän? Ja kyllä mä kaipaisin sellaista niinku isoa keskikenttäpelaajaa, joka pystyy niinku vastaamaan vastustajien fyysisyyteen. Et sehän on tällä kaudella kans klubilla ollut iso ongelma, että niinku vastustajat on ollut kovaa päälle tai niinku fyysisesti iskenyt klubiin kiinni ja ei ollut oikein niinku pelaajia, jolla matchata siihen. Niin kyllä. Sellaista kovaa CDM:ää niinku Väänäsen korvaa. Kyllä, joo, ja kyllähän se tänäänkin vähän näkyy, kova brittijengi kuitenkin, aika isokokoisia kavereita kaikki, niin aika monesti jäätiin just niinku kamppailuissa ja pääpalloissa kakkoseksi. Ja mä veikkaan, että se korostuu vaan siellä Pohjois-Irlannissa, niin. Että se vähän tässä pelottaakin, että onko tavallaan sitä niinku fyysisyyttä niinku ottaa heitä vastaan. Että. Kyllä. Vielä tänään Leijonat ja Lampaat. Kuka oli sun mielestä klubin paras pelaaja ja keneltä olisit toivonut enemmän? No sanotaan nyt näin, että koko puolustuspää ansaitsee niinku ihan plusmerkkiset. Eihän Larnilla ollut oikeastaan mitään. Keskiseltä mä olisin tästä pelissä odottanut. Mä oon hehkuttanut häntä koko kauden ja silleen, oikeastaan ainoita pelaajia klubilla, jotka pystyy ohittamaan pelaajan ja luomaan jotain vaarallista, niin tänään ei oikein päässyt parhaalle tasolle. Ja
osittain senkin takia sitten Bojan jäi pilkkumaalista huolimatta niin vähän varjoon, että kaikki oikeastaan, jotka hyökkäyspäässä olisi, niin olisi voinut antaa enemmän, mutta kyllä puolustukselle eukku tänne. Joo. Ehdottomasti, kyllähän tämä olisi semmoinen matsi varmaan, mistä kaikki klubifanit olisi toivonut sitä 2-0, 3-0, ehkä enemmänkin jopa niin kuin maaleja. Niin. Siellä jäi piippuun niin sanotusti. Silloin kun tämä arvotti, oliko se 2 vai 3 viikkoa sitten, niin alettiin, että joo, että 3-0 varmaan tulee, mutta joo. Siihen nähden tämä 1-0 on pettymys, ihan suoraan sanottuna, että nyt sinne joutuu lähteä Pohjois-Irlantiin, joutuu jännittämään, että mitä siellä käy, ja ei voi sanoa mitenkään, että on niinku varma fiilis siitä, että miten käy. Kyllä. Että niinku ihan täysi iltapuhde siellä pitää tehdä, että pääsee tokalle roundille. Ja tiedetään vielä, että kuinka tärkeä tämä aika roundi on, niin kyllä tästä olisi odottanut parempaa tulosta. No mut hei, pessimisti ei pety. Toivotaan, että klubi pärjää myös Pohjois-Irlannissa. Kiitos paljon haastattelusta. Nolla tänään. Klubi voitti, mutta voiko klubifanina olla tyytyväinen tähän tulokseen? Tai otteluun? Joo. No siis päädyssä voi puhua klubipäädyn niin kuin ainakin omasta puolesta ja mitä tunnelma oli tuolla, niin aina ollaan joukkueen takana ja on se ilo tulla aina joka kesä tänne ja kansainvälisiin peleihin. Niin kyllä joukkue antoi tänään mun mielestä ihan hyvä painoksen. Et mun mielestä on enemmän taktisella puolella nyt ja ehkä joukkueen rakenteessa, millaisia pelaajia meillä on, niin et kun on tommonen, tulee kuitenkin ihan hyvä niin kuin blokki, mikä me oli, piti murtaa toi, vähän voisi sanoa bussikin, samoin haasteet mitä liigassa. Joo, kyllä tuossa hyökkäyspäädyssä kuitenkin näkyy selviä ongelmia. Kyllä se huomasi tuolla klubipäädyssäkin, että löytyi kyllä monta kasvoa, jotka ei niin tyytyväisiä ollut, että kuului vähän kaikenlaista huutelua. Ja kyllä niin kuin puolustus toki piti ja tälleen näin, mutta se on niin kuin tämä tuntuu olevan vähän niin kuin klassinen tarina, että saadaan vaan pilkulta se maali ja niillä koitetaan sitten saada jotain pisteitä, niin onhan se vähän niin kuin, vähän harmittaa kyllä. Kyllä. Joo, ja niin kuin, kyllähän tuosta heti alkuun aika iso helpotus kuitenkin tuli joukkueelle, kun se maali saatiin heti. Mites Laan, odotitteko te minkälaista joukkuetta ja minkälainen joukkue tuli tänään vastaan? Yllättikö vai? Mä itse sanoin positiivisesti. Mun mielestä urheilullisiin jätkiin oli kompakteja, piti tapakan tiiviinä. Et me nähtiin täällä, tää oli Töölössä toi joku Conosquay Walesista, siitä on muutaan vuosi. Niin siinä oli kyllä niinku vähän elopainoakin näköjätkillä. Nämä oli mun mielestä ihan ammattilaisia. Niin, sporttisia kavereita. Joo, kyllä ne uhkas meidän maaliikin tossa tokaan puoleen. Me ei pääty niin hyvin näkynyt, mutta kyllä toi niinku semmosen lahen mittaisen vastuksen on tullut. Joo, kyllä. Tuossa oli onneksi parempi tänään. Joo, kyllä. No ei mitään paskoilta nähtänyt ainakaan. Pahoittelen raskaan. En ole sitä mahtunut kentälle. Joo, tosiaan, mutta kyllä silleen vähän positiivisesti. Mut vääväisu oli myös hyökkäyspäädyssä, että kai tästä voi jopa jatkoa päästä sitten jopa niin, Irlannissa. Niin, siitä päästäänkin seuraavaan. Pohjois-Irlantiin joutuu kuitenkin lähteä pelaamaan. Lähdetäänkö sinne niin sanotusti jalat tutisten vai ollaanko tässä niinku ihan varmasti jo jatkossa? Ainakin saisi kannustaa jatkiin haastaa ylöspäin. Mun mielestä meidän joukkueessa tosissaan on aika ilmiselvä, että tässä joukkueessa on hetkellä yksi kaveri, joka haastaa niinku pääsääntöisesti, se on vaan Topi Keskinen, joka haastaa yksi ykkösis puolustajaa ja pyrkii niinku hankkiin edun menemään niinku suoraan jatkaisi tohi. Että toki toivoisin myös seuraavalta hankintoi tähän ongelmaan. En tiedä, meillä on hyvä pääpelaaja Bojan. Sitten meillä on jengi paras crossiantaja, Ollila istuu penkillä, tai ties missä tällä hetkellä, että onko siellä jotain vaivaa vai mitä. Mutta periaatteessa taistelujen oli tänään ihan hyvä, mutta ehkä vielä niinku, tavallaan saataisiin oikeasti haastattua myös keskeltä. Keskisektori meillä on aika niinku olematon, että kyllä siellä mennään herkästi wingbackeille ja sitten leivotaan crossia ja pallotellaan, eli wingbackit topparit keskenään. Ja toivotaan, että voidaan voittaa 1-3 pääpallon, että se on vähän tollaista. Joo, respect Keskinen. Keskelle tuntuu olevan erittäin kova hankinta kyllä nyt tää klubi engi, mutta kyllä se niin on se selkeästi puuttuva palanen, että keskeltä ei oikein päästä silleen juuri mitenkään tuntuu ainakin tällä hetkellä. Sillä vähän jää junnailee just siihen. No selkeästi niin kuin yhteneväinen huuto edellinen haastateltavakin sanoi, että nimenomaan sinne keskelle tarvittaisiin nyt hankintoja. Että varmaan pystytte allekirjoittamaan sitten sen. Joo, allekirjoittaa ja ehkä tulee niin kuin tavallaan tuollaiselle operatiiviselle niin kuin sporting, mikä ikinä pelaajahankintaosastolle, niin kääntäisi vähän katsetta, että meillä on kuitenkin viime kaudessa lähtenyt semmoisia jatkia kuin Santeri Väänänen, Nassim Bujellab,
ja tota, oli Malikkikin tietysti ylöspäin vielä uhkaa, David Brown. Ketä hankittiin tilalle? Ketä hankittiin tilalle? Joo, David on ikävä. No Räke onneksi on vähän valotellut, että jos palaa pelaamaan vielä, vissi lokki ollut, niin ehkä tulisi tänne toivottavasti. Kesää tarvii hankintoa, Kups taisi jo reagoida. Että. Joo, kyllä. Vähän hiljasta silti ollut kyllä. Ei ole kuulunut ainakaan omiin korviin. Vielä viimeinen kysymys. Tänään oli mökki täynnä. Miten nämä kaikki kannattajat saadaan myös Veikkausliigaan? No, tuulipuvut pitää ottaa pois päälle. Tuulainen kysymyksiin muihin. Yksinkertaisesti vastausta ei ole. Mä näin yhden konkreettisen ehdotuksen. Konkreetti on aina siitä hyvää, että se on niinku toteutettavissa ja se on niinku määrätyssä muodossa. Niin tota, oli ehdotusta, että se Veikkausliigaseurat näkyisi huuhkajien peleissä stadikalla. Eli olisi eri seurojen pisteitä ja vähän semmoista jalkaudutaan. Kyllähän näissä europeleissä on vähän se, että on aina sitä panosta toki. Joo. Kyllä sitä toivoisi. Siis se on se kansainvälinen aspekti, tänne tulee huhkaa ja meidän mahtava huhkaajabuumi tuo meille katsojia tänne. Näihin peleihin, joten näin täysi tupaa ei ole ikinä nähty ekaan kierroksella, niin se on hieno aina, oli hieno kokea tuo. Ja... Toivottavasti enkä, tämän on tämän pelin jälkeen välttämättä ihmistä niin paljon, mutta... ei, mutta tulos merkitsee. Niin. Kyllä täällä aika vihasta kannattaja oli tässä, aikaisemmin seistiin, kun oli vielä vähän enemmän porukkaa. Ei välttämättä ollut vihasimaa. Mutta pelaajille jatkaa vaan sitä hyvää työtä, ja kyllä siellä oikeasti mun mielestä ihan sykittiin. Voisi ainakin itse allekirjoittaa sen. Kyllä, mutta silti vähän peliplänä. Kyllä se... Vähän toivomisen varaa jättää. Tullaan illan kunniallisen tuloksen kanssa, niin kyllä te täysi tupaa ensi kierroksella. Kyllä uskoisi, joo, kieltämättä. Veikkausliiga sama. Tulkaa sinne, please! Tulkaa! Kaikki Veikkausliigaa. Osta lippu. Hei! Jengi pelaa paremmin siellä kuin nää irkut oikeesti. Mä en valehtele. Hyvä, hei. Kiitos jätkää. Tsemppiä Pohjois-Irlanti ja tsemppiä Veikkausliiga. Santeri, moro. 1-0. Sä oot tullut aikaisemminkin meidän haastattelussa, varmaan jotain samaa juttuja saatan kysyä sulta, mutta 1-0 tosiaan tänään päättyi matsi. Voiko klubifanina olla tyytyväinen tähän? No eurovoitto on aina eurovoitto, mutta olihan toi aika hirveätä vääntöä. Viimeiseen 10 matsia taitaa olla taas 3 pelitilannemaalia, että pilkulta taas pelastettiin. No mutta onneksi ainakin Radulovic on todella hyvä vetää noita pilkkuja. Joo, onneksi. Pieni onni onnettomuudessa. Mä seisoskelin matsin jälkeen tässä ulkopuolella, koitettiin saada lisääkin porukkaa haastatteluun ja aika vihaisen olos porukkaa oli. Ja tänään jopa kuultiin niin 1-0 tilanteessakin Koskela uloshuutoja, niin mitä mieltä sä oot niistä? En mä oikein syty niille. Tai silleen jokainen klubifani, joka on ollut seurannut klubia enemmän kuin 5 vuotta, tietää miten tää homma toimii. Eli siis rakennetaan pari vuotta jengiä, sit myydään se lihoiksi. Ja viime kaudella myytiin Väänäset, Hoskoset, Brownit, Malikit lähti taas menee. Kaikki toki ei myyty, mutta ei me olla saatu siihen tilalle isoja hankintoja, niin rakennetaan taas. Et se mitä me tehtiin muihin kausiin verrattuna, mitä mä en ole ikin klubihistoriassa ennen nähnyt, että me laitettiin pitkiä soppareita nuorille kundeille. Eli meillä on taas tulevaisuutta, mutta aina ei voi saada kaikkea. Palataan vielä siihen, sanoit, että viimeiseen 10 peliin 3 pelitilanne maaliin. Mistä sun mielestä klubin tehottomuus tällä hetkellä johtuu? No mä katsoin tossa aikaisemmat haastattelta, että puhuin niinku keskikentän tehottomuudesta jne, mutta kyllä mä sanoin, että ei meillä ole vaarallista hyökkääjää. Piste. Meiltä lähti sieltä Brown, meiltä lähti sieltä Malik ja meillä on tilalle tullut keskinen, joka on superhyvä, mutta se on eka vuosi Veikkausliigassa. Kyllä se haastaa kenet vaan, mutta ei sillä loppuantia oikeastaan antaa. Ja Radulovic, jos sille ei tipu pallo päähän 90+4 minuutilla, niin se ei tee maaliin tai pilkkuun. Tai pilkkuun, niin. Et siis Malik oli, vaikka se oli tehoton, niin se ainakin sitoti, että se 4 jätkää, kun se oli iso pelaaja ja muuta. Mut meiltä puuttuu, ei meillä ole ketään vaarallista hyökkäyksessä. Kyllä mun mielestä keskikenttä Atomit, Perpat, Lingmanit, Peltolat ja ne, kyllä siellä on jätkiä. Laidolki on kovia jätkiä, mutta Radulovic on todella peloton hyökkäjä. Joo. No, jos mietitään sitä, että Pohjois-Irlantiin pitäisi lähteä nyt pelaamaan. Tämmöiselle esityksellä oli kotikenttä, oli täysmökki, oli tekonurmi, kaikki nämä niin kuin klubin puolella. Pelottaako sua lähteä Pohjois-Irlantiin? Totta kai mua vähän pelottaa. Et ei toi niin kuin helppo tilanne ole lähteä. Hyvä puoli, että Pohjois-Irlanti ei näyttänyt mitenkään hirveän pelottavalta. Niin, että täysmökki on toi klubin päädyn kokoinen, eli sieltä ei tule niin kuin hirveän isoa painetta. Mutta totta kai se on vaikea pelaa. Ja siis kyllä mä nyt olen lähtenyt tavallaan siihen, että ei tänä vuonna klubi ei ole Euroopassa. Että toi nyt oli ihan
järjetön anomalyyni, että et ollaan niin 2 vuotta putkeen Euroopassa lähtökohtaisestikaan. Et tänä vuonna ei, tänä vuonna haetaan vauhtia ja katsotaan ensi vuonna ja pari vuoden päästä taas uudelleen, kun on kova nippu. Richard Todd. Nice to meet you. Thank you for the hat. Game ended 1-0, HJK won. What did you think of the match? It was a difficult game. Both teams were a bit cagey. Very, very defensive for both sides. I feel Lauren had a few half chances near the end. I think a draw would have been fair. Unfortunately, we made a mistake very early. Yeah, and, catastrophic start, to be honest. Yeah, and that gave them a penalty, and unfortunately, they went 1-0 up. But hopefully, in the second leg, we can bring that back. How do you think the turf possibly affected Lauren players? It's artificial. You don't have that in. No, Lauren are actually artificial turf as well. Yes, okay. So we're used to that. So no excuses there. Yeah, no excuses there. We should be normal. That should be normal to us. So no excuses with the turf. What do you think of the second leg? Is this something that you're going to take at home, or? I think 1-0 leaving here, 1-0 down is very positive. I think the second leg. I genuinely watching this today. I think we can nick a goal and 1-0, maybe 2-0. Possibly, who knows? Extra time at home, who knows? So you can safely say that you're actually happy for this? Yes, I think most fans are happy with this today, yeah. How many fans did travel here today? Around 60, I think, 60 to 70, yeah. That's a very, very positive turnout. Welcome to Finland. Thank you. Unfortunately, you lost today. Are you happy with the result? Do you think you can take it at home? Yeah, I mean, I lost today for us. It wasn't an embarrassing loss. It wasn't a 5-0, a 6-0, an 8-0. You know, this is our first ever Champions League game. We were expecting a really tough game, and all the fans wanted was to be able to enjoy the game. Mm. And at 1-0, we enjoyed the game. We were able to sing our songs, have our fun, and do what we like to do as fans. So we're really happy with 1-0. We'll bring it back to Belfast, and hopefully we can get something out of the tie. What do you think of the first minute penalty? I think Kane Bolger, who you know was on the wrong end of it, gave the referee an opportunity to make a decision. Mm-hmm. And I haven't seen it back, but in real time, I thought probably it's probably fair enough. Yeah, but, it did look like a fair penalty. But ultimately, there weren't many other really close chances. Other than that, I don't think either keeper really had to make any big saves or do much else. So I really think that we can possibly get something out of this. Coming to Finland, how much did you know about HJK and Finnish football in general? Absolutely zero. We get drawn the team, and from that point onwards, we kind of look and we wonder and we think about, you know, how we might play and what we might do and how things might be different. But, you know, we saw recently HJK haven't necessarily had the best results. Yeah. So we thought, do you know what, maybe we'll get something out of the game. And in total honesty, coming away with only a 1-goal deficit, I think it's still in the balance. We can still doable. Yeah. Was HJK a team? Did they play like you expected them to play, or was there any surprises? It's to be honest, I didn't see anything that really surprised me. I thought both teams dealt with each other well, and obviously at a first meeting, you know, different leagues, different approaches to football. Everybody just feels a bit kind of everything feels a bit different. But so I think both teams handled it well. We're cautious. Maybe the next time we play next Wednesday, I think it is. I think both teams will maybe have things that they might improve, push forward with or improve on, and maybe either team could do better. Yeah. You never know. All right. Thank you very much for your time. Good luck in Belfast. Hopefully we don't need it. And enjoy Helsinki. Thank you.
Mä tulin äsken tähän ulkopuolelle, mä kuulin jonkun sanovan, että tää oli paski futismatsi, mitä joku oli ikinä nähnyt, niin allekirjoitat sitä? Ei tää ole siis paski, ei. Ei tää ole paskin matsi, siis mitä mä oon nähnyt, mutta siis sanotaan, että Koskela valmentamispeleistä, niin yksi paskimpi. Joo. No, mitä mieltä sä nyt oot? Matsi päättyi 1-0, kuitenkin voitto, mutta voidaanko tälle niin kun tuloksen lähteä tyytyväisenä Pohjois-Irlantiin pelaa? No siis vanhana jokeri kannattajana, niin ei voida. Eli puntti tutisee? Hoikolla tutisee puntti aina. Mitä mieltä sä oot ite nyt sit siitä, sanoit, että Koskela niin alkaa näyttää aika heikolta, niin alkaaks kohta olemaan ulos? No siis Koskela olisi pitänyt lopettaa jalkapallon parissa toimiminen jo silloin jokereiden aikaa. Miten me saadaan, miten klubi saa tän sit niinku kelka kääntymään? Miten tästä lähdetään ylöspäin? Minkälaisia muutoksia se vaatii? Onko se sit vaan se Koskela? No ei se ole, siis Pasi Rautiainen tietysti voisi tulla takaisin ja sitten ehkä se on siinä. Niin, kyllä. Mitä sä veikkaat tuloksesta Pohjois-Irlannissa? Onko tämä edelleen omissa käsissä, onko tämä edelleen niinku hoidettavissa vai? No vakavasti otettuna niin sanotaan näin, että se on vaikeeta. Kysymyshän ei ole Koskela niinku taidoista eikä mistään, mutta jotain on ihan helvetin pahasti vialla. Joo. Loppuessa.